hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat, ja tervetuloa meidän Nautilus Loungeen taas kerran. Meillä näillä Kristina Cruisesin matkoilla on tapana aina olla mukana luennoitsija. Ja nämä luennot ovat aina hyvin suosittuja, niin kuin nytkin huomaatte, niin sali on melkein täynnä. Ja se on todella hienoa. Ja se on iso osa meidän konseptia, että kun tullaan Kristina Cruisesin matkoille, saadaan nähdä upeita matkakohteita, mutta saadaan myös oppia uutta ja saadaan hyvää ja hienoa tietoa ihan täällä laivallakin. Ja nyt minulla on ilo ja kunnia esitellä teille tämän viikon luennoitsija. Hän on valtiotieteen tohtori, tutkija ja nyt saatte antaa raivat aplodit. Petri Miikkinen, tervetuloa ensimmäistä kertaa Kristina Cruisesilla. Ole hyvä. Kiitoksia. Mä haluan ihan aloittaa sillä, että mä kiitän. Kuuluvan tämän hyvin. Okei. Haluan ihan alkuun kiittää Kristina Cruisesia ja Kristina Cruisesin henkilökuntaa, koska tämä on oikein mukava tilaisuus pystyä olemaan täällä ja saada luoita olla täällä. Ja voisin sen verran mainita tästä, että tämä luento on oikeastaan Karjalan Kuvalehden ja Kristina Cruisesin tällaista yhteistoimintaa. Ja itsestäni voisin sanoa sen verran, että olen toiminut tutkijana aikaisemmin Helsingin yliopistossa, valtioppilaitoksella ja Rehla-instituutissa ja ulkopuolisessa instituutissa. Ja ollut sitten vierailuvana tutkijana Meksikossa muutamassa yliopistossa ja aika paljon espanjalaisten kanssa tehnyt yhteistyötä. Ja tähän liittyy tähän mun luentoon kirja, jota on saatavissa täällä Karjalan, Suomen ja Venäjän välisessä suhteessa. Että oikeastaan tämä mun luennot, täällä on kaksi osaa. Tämä ensimmäinen osa on tätä enemmän yleisempää ja Välimereen liittyen, mutta se kytkeytyy myös tähän ja iso osa näistä kartoista, mitkä siellä ovat myös tästä. Ja se toinen luento on sitten enemmän tähän nimenomaiseen Karjalan kysymykseen liittyvä. Ja Karjalan kysymys 1900-luvun alusta nykypäivään. Ja tätä kirjaa on saatavissa tästä 20 euron hintaan, jos olette kiinnostuneita. Elikkä, siis tämä, niin kuin se kirjassa mulla oli, että me ihmiset, jotka olemme täällä tällä hetkellä, meillä on tausta sille, että me ollaan täällä. Mä aloitin vaan kirjankin siitä, että me olen käsittelyn väestöhistoriaa. Käsittelin siihen, että viimeisen 10 000 vuodelta, mistä suomalaiset on tullut tänne, mistä karjalaiset on tullut tänne. Ja se oli itse asiassa aika hirvittävän mielenkiintoinen asia. Mä olen aina ajatellut, että mä osaan Suomen historiaa hyvin. Kun perehdyin tähän aihepiiriin, luin valtavasti uutta aineistoa. Opin hirvittävästi uusia asioita. Ja tähän alkoi tämä kaikki siitä viimeisen suuren jääkauden, oikeastaan siinä vaiheessa, missä alkoi tämä sulamisvaihe. Ja siitä lähtien tämä Välimeren alue on laajentunut pikkuhiljaa. Ja tässähän oli useita erilaisia vaiheita. Ensimmäisenä oli tämä, kun sitten Baltian jääjärveksi. Sen jälkeen näitä eri vaiheita. Ja huomaatte, että aina silloin, kun tässä puhutaan, että se nimi oli järvi, niin silloin se tarkoitti sitä, että tämä Itämeri, tai mikä nykyään kutsutaan Itämereksi, se oli suolaisen veden, makean veden aluetta. Ja se riippuu aina siitä, oliko tämä niin Itämeri kytköksissä valtamereen vaiko eikö. Ja niissä vaiheissa, silloin kun tätä kytkentää ei ollut, niin silloin oli makeampinen vaihe. Ja muina vaiheina silloin, kun tämä kytkentä oli, niin oli suolaisen veden vaihe. Ja pointtihan oli se, että jäiden sulaessa maa ryhtyy pikkuhiljaa nousemaan siellä. Ja Suomikin itse asiassa on vapautunut, tai se mikä tunnetaan nykyään niin Suomen alueella, se on pikkuhiljaa noussut tuolta merestä esiin. Ja tähän jatkuu tämä nousu sillä hetkellä, että Pohjanmaa laajenee koko ajan Ruotsia kohden. Ja muista mikä se arvio oli, mutta niin kuin arvio kuitenkin, että tämä tulee kasvamaan jossakin vaiheessa umpeen tämä Suomi ja Ruotsi tulevat liittymään tällä tavalla siitä kohtaa sitten. Ja se mikä tässä on mun mielestä oli hirveän mielenkiintoista, mitä tuli, koska näissä eri vaiheissa niin kun havaittiin, että silloin kun tapahtui näitä niin kun, näiden tänään meren muutoksia, tapahtui myös
kytketty näitä kytkentiä tähän Atlanttiin, tapahtuu useissa vaiheissa erilaisia tulvia, veden nousuvaiheita ja veden laskuvaiheita. Ja mielenkiintoista esimerkiksi tässä Ankulusjärven vaiheessa, niin kuin Suomen, tai merenpito on ollut sillä tavalla, että se on ollut noinkin suuren kuin 76 ja 116 metrin välillä nykyisen merenpinnan yläpuolella. Eli se on hurja määrä, kun ajatellaan ja katsotaan, se on jo alempi mitta enemmän kuin stadionin torni. Minkälaisia merenpinnan vaihteluita on ollut. Ja hirvittävän mielenkiintoinen mun mielestä oli nimenomaan tämä Litanrinnanveden ajanjakso, joka sattuu aika pitkälle samoihin vaiheisiin kuin mitä yleensä ajatellaan, niin kuin, että mikä niin kuin Raamatun katsomatta niin aika, eli noin 6000 vuotta. Ja tämä liittyy silloin tämmöiseen yleismaalaisiin niin Vahvenmerien pinnan nousuun. Ja mulla on tässä kirjassa useampia sitaatteja tässä kohdassa, mutta niin kuin mä ajattelin, että riittää, että mä laitan mukaan tämän viimeisen vedenpaisun sitaatin. Eli se on hyvin mahdollista, että nämä ovat kytköksissä. Ja tässä sitten katsotaan tätä ihmisten niin kuin maahantuloa. Meillä on erilaisia näkemyksiä siitä, mistä päin suomalaiset on tullut. Ja itse asiassa asiahan ei ole niin, että me ollaan aina oltu sitä väkeä, joka tulee tätä niin sanotusta Volgan mutkasta. Tämä on tämä perinteinen kielitieteellinen näkemys, että suomalaiset on tullut Volgan mutkasta tietyn ajan, se näkemys vaihtelee, milloin tämä tapahtuu, mutta useat ajattelevat nykyään, että vaikka niin kuin suomen kieli on tullut siltä alueelta, se ei välttämättä tarkoita sitä, että me ihmisenä olisimme tulleet kaikki sieltä. Eli tämä niin kuin ihmisten muutto Suomeen on huomattavasti niin kuin laajempaa. Ja tässä noin 9000 vuoden takaisella ajalla, voin näyttää se myös seuraavasta, koska tämä näyttää se vähän eri tavalla. Tämä itse asiassa Kalevi Piikin esittämä näkemys, mistä näin kuin Euroopan väestö on tullut. Hän puhuu tämmöistä niin kuin refugeista. Eli jääkauden aikana ihmiset ei suinkaan kaikki kuolleet pois, vaan ihmiset poistuvat, kun jäätikö laajeni, ne siirtyivät niin kuin muualle Eurooppaan ja muualle. No pääsessä Eurooppaan tältä alueelta. Ja hän puhuu Iberian, Balkanin ja Ukrainan refugista. Ja pääasiassa me, jotka ollaan täällä pohjoisessa, me ollaan pääasiassa niin tästä Ukrainan refugista kotoisin. Ja näkemys on myös, että täältä ensimmäiset niin kun Norjan saamelaiset ovat itse asiassa täältä Iberian refugista. Suomen saamelaiset olisivat taas täältä. Ja saamelaiset kai sinänsä ei ole mikään tämmöinen täysin geneettisesti yhtenäinen niin porukka. Ja nämä murrosi sitten nämä Ukrainan refugi ja tämä Iberian refugi muodostivat tämmöisen Svitrin kulttuurin ja Brommen kulttuurin. Ja ne yhdistyivät, sekoittuvat näiden alueiden väestöt tuossa niin sanotussa Ahrensburgin kulttuurissa. Ja se Ahrensburgin kulttuuri on se, mikä tuotti myöhemmin sitten germaanit ja baltit. Ja germaanien uskotaan syntyneen myöhemmin tulleiden niin indoeurooppalaisten kielten puhujien ja suomalais-ugrilaisten kansojen välisenä sekoituksena. Se on hirvittävän paljon vanhempi kuin tämä jakautuminen niin kuin ruotsinkielisiin ja suomenkielisiin. Eli jo silloin, kun oli tämmöisiä paimentolaisheimoja, joista kutsutaan kurkan kulttuureiksi, niin he ovat levittäytyneet tältä idän aroilta näille keskisen ja pohjois Euroopan alueille. Ja Suomen alueelle nämä tuli suurin piirtein siinä 2300 ennen Kristusta. Ja jo näissä vaiheissa muodostui sitten tämä niin kuin jakautuminen, että tämä niin kuin rannikkoseudun väestö on vähän erilaista kuin sisäseudun väestö. Ja se on tapahtunut tämän jälkeen niin kuin monen monta kertaa tämä uusiutuminen. Ja
kuningasjako on ollut olemassa ja se on syventynyt tietyllä tavalla koko ajan. Ehkä nykyaikana voidaan sanoa, että se on lientymään päin, mutta se jako on ollut siellä olemassa tuhansia vuosia. Ja yksi mielenkiintoinen vaihe oli niin sanottu sotakirveskulttuurien vaihe, joka oli 2500-2000 vuotta ennen Kristusta. Ne oli tämmöinen balttilainen heimo, indoeurooppalainen heimo, joiden eri jotkut tutkijat katsoivat, että se liittyy näihin kurgan kulttuureihin, mutta siitä on vallitsevan niin erimielisyyksiä, että oliko näin. Mutta tämä oli joka tapauksessa niin Suomen historian kannalta hyvin niin kuin keskeinen vaihe, koska aikaisemmin ajateltiin, että kun tämä tuli näin, niin kuin tämä sotakirveskulttuuri Suomeen, että se olisi aiheuttanut sen, että niin kuin aikaisemmin tämä niin kuin silloinen itämeren suomalainen kieli ja suomalaisuuden kieli olisi jakautunut niin kuin, Itämeren suomeksi ja sitten muukin suomeksi, aikaisemmin saamalaisten kieleksi, jota siellä puhuttiin. Ja tämä vaihe itse ei kestänyt kuin muutaman sadan vuoden, eikä tätä populaa ei ollut hirveän suuri, joka tuli silloin, kun ne vaikutti hirvittävän paljon tähän Suomen kehitykseen. Voin sanoa se tälleenkin tässäkin vaiheessa. Okei, mutta sanotaan tässä vaiheessa tämän kartan yhteydessä se, että tämä on itse asiassa aika sama vaihe sen kanssa, kun aikaisemmin tämän kielitieteellisen näkemyksen ajateltiin, että suomalaiset, eli jotka olivat ne, jotka asuivat aikaisemmin täällä, toivottavasti hämäläiset ja karjalaiset ja muita, ovat tulleet noin Kristuksen syntymän aikaan tänne. Nykyään niin kun uskotaan enemmän siihen, että tämä tulo Suomeen tapahtui jo huomattavasti aikaisemmin. Ja virolaiset tutkijat ovat vetäneet tällä niin rajan jo 5000 vuoteen saakka. Ja on hyvin mahdollista, että näitä niin kun Itämeren suomalaiset ovat siirtyneet Suomeen jo ennen kuin nämä sotakirveskulttuuri tuli. Ja sehän uskotaan tapahtuneen kahdessa vaiheessa. Eli täältä niin kuin Etelä-Virosta, oikeastaan siinä, minne me ollaan suuntaamassa nyt, niin kuin Viialahden alueelta. Sieltä tuli yksi porukka tänne ensin, joista muodostui hämäläiset. Ja myöhemmin taas sitten niin pohjois- ja etelävirolaiset yhdistyivät. Heistä muodostuivat sitten Varsinais-Suomessa, jotka tuli vähän myöhemmin tänne sitten, jotka alettu sinne sitten Lounais-Suomeen. Ja 1000 vuotta ennen Kristusta oli tämän näköinen tilanne, että se oli suomalaisia. Tämä vanha kaarta, siinä puhutaan teutoneista myöskin niin täällä ruotsalaisissa, mutta niin kuin nähdään, mikä tämä väestötilanne tässä vaiheessa oli, että suomalaisukrilaisia oli vielä koko tämä alue pitkin tuonne Ruotsiin. Teutonit oli alkanut levittäytyä ja valttikaaset olivat tulleet tänne. Suomalaisuudessa kaaset asuttivat näitä olivat myös aikaisemmin. Valtikaiset olivat myös myöhempää kieltä ja työnsivät suomalaisia ylöspäin täältä sitten. Ja tässä nähdään niin kuin minkälaisia heimoja oli Baltimaissa aikaisemmin. Oli kuureja, semkaulialaisia ja myös monia muita. Ja tässä on mielenkiintoista tämä niin kuin Old Prussians, vanhat preussilaiset. Se oli itse asiassa valttilainen heimo, joka myöhemmässä vaiheessa sitten niin kuin Germaani ekspansion yhteydessä tuhottiin kokonaan. Ihan viimeistä myöten niin kuin eliminoitiin koko heimo. Ja sitten nämä germaanit ottivat itsestään käyttöön tämän nimen preussilaiset, joka säilyi pitkään sen jälkeen, mutta on musta aika mielenkiintoinen niin kuin osoitus siitä, mitä voima voi tehdä ja sen röyhkeys tavallaan niin kuin elimellä kanssa ja ottaa vielä heidän nimikäyttöön. Mutta sitä on tapahtunut maailmassa hyvin paljon, vähän samalla tapasta, että se ei ollut käynyt ikään poikkeus, se oli mielenkiintoinen. Ja tässä välissä voisi mainita Karjalasta sen verran, että puhutaan muinais-Karjalasta. Se liittyy myös mielenkiintoisella tavalla myös tähän niin kuin
niin Karjalan asutushistoria. Se mitä pidetään muinaiskarjalaisessa oli hyvinkin laaja alue, paljon suurempi kuin se mitä nykyään käsitään Karjalaksi. Se katsotaan Kuolaniemaan, niin Suomen on puolilta nyt hyvin pitkälle tänne niin kuin Venäjän sisämaan saakka. Ja tässä uskotaan, että miten niin kuin nämä karjalaiset syntyivät, oli se, että niin kuin siellä alkuperäisessä tilanteessa oli kahden tyyppistä porukkaa. Oli muinaiskarjalaisia ja saamelaisia. Ja näillä ihmisillä ei ollut mitään suurempaa geneettistä eroa. Se suurin ero, mikä tuli siitä Kalle Viikin mukaan, oli se, että niin nämä muinaiskarjalaiset olivat saaneet tiettyjä kulttuurivaikutuksia näiltä valttiheimolta, eli tältä sota- tai vasarikivistä kulttuurilta. Ja se puolesta oikeastaan tavallaan se niin kuin pohjapopulaatio, missä voidaan puhua silloin, kun mietitään vaikka, että kenelle Karjala kuuluu, niin se on näissä väestö, niin kun on selkeästi niin näin muinaiskarjalaiset saamelaiset. Sen jälkeen se on tapahtunut hirveän paljon niin väestömuutoksia, niin kuin on tullut sitä vinkkejä. Ja myös varsinaissuomalaisia on muuttanut, hämäläisiä on muuttanut sinne, ja tässä loppuvaiheessa nyt slaaveja on tullut sinne enemmän. Tämä, niin kuin, jos sitä keskustelua, niin taas se pohjat on, mistä voidaan lähteä liikkeelle, että kenellä on tietyt oikeus niihin alueisiin. Ja tässä näette sitten niin ajalaskun alun tilanteen. Näihin voi suhtautua näihin ajatuksiin vähän joustavasti, koska niin kuin mä sanoin, että arvellaan jotain, että nämä, niin nämä olisi tullut nämä Inämeren suomalaiset tälle alueelle jo aikaisemmin. No, tässä vaiheessa tilanne olisi kuitenkin ollut se, että niin hämäläisiä olisi ollut täällä jo. Ja sitten täällä olisi ollut pohjois-virolaisia tulossa myöhemmin. Ja sitten täällä Liivinmaa, eli Riialahdella liiviläisiä asui siellä. Ja tässä on sitten niin kuin myöhäisemmässä vaiheessa, eli 1000 JKR-vaihe. Ja silloin on tullut sieltä niin Ounasolais muodostunut sinne jo. Ja hämäläiset on tullut. Ja sitten on tapahtunut lisää eriytymissä näissä muissa Itämeren suomalaisissa kielissä. Ja tämä kehitys niin jatkuu eteenpäin. Nyt ollaan tullut jo vuosien 600-700 jälkeen Kristuksen syntymään. Ja tämä tietysti liittyy merkitsellä tavalla niin kuin Länsi-Rooman hajoamiseen ja hunnien maahantuloon. Hunnithan hyökkäsi täältä idästä ja rupesivat uhkaamaan näitä tiettyjä goottiheimoja ja sieltä koko Rooman, Länsi-Rooman valtakuntaa, kunnes heidät lyötiin ja heidät puskettiin takaisinpäin. Ja siinä samassa yhteydessä alkoi se liike. Kermanit ja slaavit ovat niin vaihdelleet paikkoja tässä historialla aika usein. Tässä vaiheessa niin alkoi germaanien niin itäänpäin siirtyminen. Ja he puolestaan pukkasivat slaavit liikkeelle, jotka painoivat valtteja vastaan, jotka puolestaan täällä sitten he ja muut slaavit ajoivat suomalaisia ylöspäin. Ja mielenkiintoinen tuonne keskustelu, jos hypätään. Itse mä tuohon kohtaan, mutta näytän tuosta mikä liittyy tähän. Eli samasta ajankohdasta slaavilaisheimot. Eli slaavit on niin väestöryhmiä, jotka niin pohjimmiltaan ovat syntyneet täällä niin Mustanmeren pohjoispuolella. Ja sen jälkeen niin kuin, hyvinkin useassa vaiheessa niin kuin laajentuneet, levittäytyneet, niin kuin sanoin, vaihtunut paikkaa myös germaanien kanssa, on meidän kannalta niin kiinnostavaa ja Karjalan kannalta kiinnostavaa. Että niin slaaviheimot tulivat tänne niin kuin Itämeren tai Suomalahden ja Laatakan rannalle vasta noin 1000 vuotta sitten. Silloin kun siellä oli asunut suomalaisuudenlaista väestöä jo lähes 10 000 vuotta. Mutta itse asiassa palataan ehkä hypätään vähän toiseen, mitä me ollaan laajentunut tähän, ottanut Martin Klingenin kartasta kirjasta.
koska uskotaan, että väestöhän tuli nyt aikoinaan näistä Keski-Euroopan kulttuurista kurkan kulttuurin kautta Suomeen, ja sitten on tullut enemmän lisää tätä idästä mieltä. Ja myös sitten niin kun on ajateltu, että niin kun täällä, siellä on sama aika tullut vasarakirjoituskulttuuria maahan, niin silloin siihen aikaan, noin 4-5 vuotta sitten, tämä alue, niin kuin Itä- tai Koillinen Kaakkois-Ruotsista, se oli myös, siellä puhuttiin myös suomalaisuudesta kieltä, ja se oli hyvin samantapaista väestöä asu geneettisesti kuin Suomessa. Ja se liittyneen mahdollisesti tähän yhteyteen, että niin kuin Suomen ja Ruotsin välillä on jo vuosituhansia palannut tässä niin tietyllä tavalla tämmöinen yhteys. Ja itse asiassa voidaan sanoa näistä muista maahantulosta heimosta, että uskotaan, että täältä osa vandaaleista on muuttanut Suomeen. Meillä on tullut Ruotsista eri vaiheessa täältä niin Viron seudulta. Ja myös Gotlannista on tullut eri vaiheessa väestöä Suomeen. Pois lukien tietysti, että me on tullut saksalaisia jonkun väestö myöhemmin tänne, mutta se, niin se väestön niin tulo, se mistä puhutaan nykyään niin rannikkoruotsalaista, se tapahtui vasta niin 1200-luvun jälkeen. Silloin niin kuin tietysti lähetettiin niin kuin, ruotsinkielistä väestöä rannikolle, koska suomenkieliseen ei luotettu silloin. Ja haluttiin niin saada se ruotsin niin valtaisema vahvistettua. Se on hyvin viimeaikaista ja se meidän yhteydet, niin väestölliset yhteydet tänne on jo tuhansia vuosia vanha. Ja hän puhuu tosiaan kahdesta merivallasta. Tulitetaan Suomi ja Viro merivalta ja toinen Ruotsi merivalta sitten, joka tähän olen kirjannut vähän. Tämä Matti Klingen näkemys on vähän myöhempi, mutta tämä itse asiassa Ilmari Virkka oli sitten tämmöisen ajatuksen, että Suomi on ollut tämmöinen merivalta ja Kalevan suurvalta jo tuossa vuonna 1929. Ja mielenkiintoinen oli tämmöinen Johan Rudolf Billströmin pointti, jotka vähän sekoitti näitä Kalevala-aineksia anglosaksisiin runoihin, Beowulf ja vitsit, jotka on noin 500-600-luvulta. Ja koska tämä liittyy siihen keskusteluun, että osa niin kun katsoo, että Kalevalan tarinat on syntynyt täällä niin kun Vienanmeren alueella, mistä itse asiassa Lennut kävi silloin aikaan niitä poimassa, ja hän katsoi, että niin Vienanmeren alueella on se, missä ne tapahtumat oli. Monet katsoo myös, että niin nämä Kalevalan tapahtumat Lounais-Suomessa. Ja itse asiassa myös tällä, mikä liittyy tähän. Ja tämä itse asiassa teki myöskin laskelmia siitä, että kun Kalevalassa mainitaan sana järvi vain muutaman kerran, kun taas meri on koko ajan siellä. Ja niin kuin hän sitä ajatteli sitä, että siellä on pakko johtaa siihen, että Kalevala tapahtui täällä niin kuin Lounais-Suomessa. Ja hän kytki tosiaankin sen, että Väinämöinen oli sitten tämä niin Beowulfin mainittu tämän niin, eli tämä Vaikmundinkin, eli Väinämöistä piti olla sitten näiden Beowulfin esi-isien kanssa samaa heimoa. Ja itse asiassa vähän kytkeytyy myös siihen, itse asiassa aika laaja keskustelu, mitä on käytetty. Monet Ruotsissa on vieläkin, että ollaan tietyissä yhteyksissä on, tai 1500-luvulla ajateltiin, että Ruotsin muunaiset kuninkaat tuli aikoinaan Suomesta, jotka sitten niin kuin liittyivät siellä, niin kuin muodostivat niin kuin kantaheimot tavallaan näille ruotsalaisille kuningassuvulle. Ja itse asiassa tähän tarinaan liittyy myös se, että suomalaiset perusti Norjan, niin kuin ja Gvorn-nimiset suomalaiset kävivät perustamassa sen. Ja joo. Mutta tämä kuitenkin mielenkiintoista, koska tämä liittyy tavallaan tämä keskustelu siihen, että suomalaiset tosiaan tuli Itä-Väärän suomalaiset täältä Riialahdolta, Liivimaalta. Oli sitten tarkka aikaista mikä tahansa. Ja tosiaan näissä puhutaan tosiaan kahdesta tämmöistä suvusta. Eli ensin oli Väinämöisten kuningassuku, jotka sitten myöhemmässä vaiheessa korvautu kalevalaisten. Ja noin, pointti kuitenkin se, niin ja tähän liittyy tämä, mikä minä haluan tässä sanoa, eli tämä niin keskustelu siihen, että
kuka perusti Venäjän. Ja sitähän niin kun on, puhutaan, että Ruurik, joka oli tämä perusti, puhutaan paljon, että hän oli, ruotsalaiset on sitä mieltä, että hän oli ruotsalainen viikinki. Ja venäläiset on sitä mieltä, että hän oli, oli slaavi, joka on syntynyt täällä sitten niin kun, täällä suurimmiten tänä Samplandin alueella tuolla, eli tuolla Itämeren, missä slaavialueella. Ja sitten on olemassa myös tämmöinen tarina, itse asiassa mitä Venäjän keisarina 1700-luvulla myös levitti, että Ruurik oli itse suomalainen, tai suomen sukuinen. Ja tässä niin kun, viitataan myös vähän tähän keskusteluun, että saattoi olla silleen, että suomen sukuiset kävivät perustamassa Venäjänkin, mutta siitä nyt ei ole hirveän näkökulmaa. Varmaan tieto asia yhä kiistanalainen voi olla. Ja tosiaan tässä Klingen tarinassa tämä niin jakautuu silleen, että hän näyttää täällä, että nostaa tämmöinen karta, niin Kihtis-Kihtet, joka jakaa tuon niin Turun saariston puoliksi. Ja siitä oikeastaan pohjoisella puolella oli sitten tämä niin kuin Ruotsin valtakunta ja siitä alaspäin. Ja aina tänne rannikkoon Viron saakka oli sitten tämä ja vielä heitin pidemmällekin oli tämä Suomi, jotka oli sitten myös kansanrunnoiden Pohjola ja Väinölä. Ja itse tarina meni myös tässä jutussa myös sitten se, että ensimmäinen ristiretki kun tehtiin Suomeen, niin se ei tehtykään niin oikeastaan niin tänne koko Suomeen, vaan se tehtiin niin Suomen sisällä täältä Pohjolasta Väinölään. Elikkä hauskoja. Okei, mutta sitten tullaan tähän suurin piirtein siihen vaiheeseen, kun tämä loppu, tämä suurin piirtein oli sitten kalepalaisia tai Väinämöissiä, tai Väinämöisheimoja, niin, tai kunikuuksia. Niin tämä aikahan loppui sitten aika pian sitten näiden jälkeen, ja se ensimmäinen vaihe, mikä vaikutus oli sitten viikinkien retket noin 800-luvulta eteenpäin. Ja se on tietysti mielenkiintoista, että viikingithän meni hyvin syvällekin Suomeen eri paikkaan. Viikingit ei koskaan vallannut Suomea. Ja osa suomalaista, ainakin ahvenanmaalaiset, oli osa, ja täällä myös niin rantaruotsa, täältä rannikolla asuvia suomalaisia, osa heistä oli myös niin viikingit, jotka oli mukana näillä itäretkillä. Että tässä voi sanoa nopsaa, että ahvenanmaahan on myöskin aikaisemmin ollut suomen kieltä tai suomalaisen sukulaisten kieltä puhujien alle, mutta Ahvenanmaa ruotsalaista täysin vasta viikinkin aikana. Ja siihen samaan yhteyteen liittyy myös tämä slaavilaisekspansio, mikä näytettiin tuossa aikaisemmin. Jos viikingit ei pystynyt Suomeen valtaamaan, niin yllätys, Suomessa niin kävi suurin sama asia kuin noin 500 vuotta meidän Amerikoissa, kun Kolumbus ja kumppanit valtsivat nämä alueet etsien kultaa ja vedoten viedä sinne katolista kristinuskoa. Ja Suomen niin itsenäisyys menetettiin tässä vaiheessa sillä tavalla, että sekä idästä että Ruotsista että täältä niin Baltiasta, myös tanskalaiset olivat mukana saksalaisista niin sitten kristillisesti Baltiaan. Mutta se voidaan sanoa siitä olematta, mitä itse kukin suhtautuu uskonnollisiin kysymyksiin. Historian tosiasia on joka tapauksessa se, että niin kristinuskon levittämisen oikeutuksella ja ristiretkien myötä Suomi sitten siirtyi niin Ruotsin vallan alaisuuteen. Ja siinä samassa yhteydessä niin myöskin niin tätä Itä-Karjala-aluetta silloin siirrettiin myöskin uskonnollistumisen kautta pikkuveliä Novgorodin ja myöhemmin sen niin Venäjän alaisuutta. Ja tämä oli sitten vaihe, mihin tultiin sitten. Eli näiden niin kolmen ristiretken jälkeen ja siinä vaiheessa, kun oltiin saatu niin tämä niin Novgorodin ja ruotsalaisten niin sotatilanne siihen vaiheeseen, että voidaan ruveta puhumaan rauhasta,
tai olen siinä usein vaihtanut virallisesta ja muodollisesta rauhasta, niin silloin solmittiin tämä ensimmäinen niin kuin virallinen Suomi jakanut rauhan, semmoisen oikein Pähkinäsaaren rauhan. Ja sitä pidetään niin kuin Karjalan kannalta niin kuin hyvin niin kuin keskeisenä. Karjalan oli niin kuin, itse asiassa sinne 1200-luvun loppuun saakka itsenäinen alue. Oli yhteistyössä Novgorodin kanssa, mutta kuitenkin itsenäinen alue. Ja vasta silloin 1200-luvun loppupuolella se niin kuin lopullisesti sotilaallisesti alistettiin niin kuin Novgorodin alaisuuteen. Ja Pähkinäsaaren rauha oli ensimmäinen niin kuin muodollinen niin kuin jakolinja, joka jakoi Karjalaa. Sitä pidetään sopimuksena, joko sitten aiheutti ensimmäisen pysyvän Karjalan jaon. Ja sen jälkeen tämä rajalinja on muuttunut monessa vaiheessa, vaan niihin tartun tässä yhteydessä, koska niitä voidaan siinä seuraavassa olemassa vähän katsoa enemmän. Ja hyppäämme sen sijaan tämmöisen sivuteemaan tässä. Eli olette varmaan kuullut paljon Karibian merirosvoista, mahdollisesti myös paljon merirosvoista Välimerellä, Berberin merirosvot. Mutta mulla oli myöskin, niin kun, tiesin kyllä, että on niin merirosvo ollut Suomessakin, mun mielestä oli hirvittävän mielenkiintoista, että tässä on ollut noin 1800-luvulle saakka ollut noin 1000 vuoden jakso, milloin on käytännössä koko ajan ollut merirosvoutta Itämerellä. Ja mielenkiintoisia vaiheita on muun muassa tämmöinen niin vitaaliveljesten aika, joka liittyy siihen aikaan, kun Hansa ja muodostuva niin Kalmari on jo käynyt kamppailla keskenään. Niin silloin valtio, niin kuin monesti muutenkin valtiot, niin käytettiin niin merirosvoja tämmöisenä kaappareina. Ja tässä vaiheessa, niin kuin, yhdessä vaiheessa on Välimerellä oli sellainen vaihe, että nämä Berberi merirosvovaltio oli niin vahva, että yksikään valtio, Espanja, Ranska, Iso-Britannia, mikään ei pystynyt edes, ja yhdessäkään ei pystynyt kukistamaan niitä. Ja tällainen samanlainen vaihe oli tässä vitaalivälisten aikana täällä. Ne oli niin vahvoja, että mikään Hansa ei pysty niille, ei Tanska, ei Ruotsi, ei kukaan. Ne käytti niin kuin tässä niin kuin muutamia vuoden aikana niin kuin täydellistä valtaa Itämerellä. Ja sen jälkeen on, ja oikeastaan niin se liittyy myös siihen, että Sakmanin torkinto yhdessä vaiheessa miettii Gotlandin. Täällä on monia eri vaiheita. On paljon tarinoita, että edelleen kerrotaan niin tanskalaisista merirosvoista, jotka on kerran rannikkoa ryöstämässä monessa vaiheessa. Ja tällainen Nils Krappe-niminen suomenruotsalainen, hän oli kova taistelemaan. Hän rupesi itsekin kyllä merirosvoksi sitten, mutta hän tappeli niin tanskalaisen merirosvoja vastaan. Ja myös kuningas Juhana Kolmanen oli itse yhdessä vaiheessa, niin kuin hän oli se, joka niin sponsoroi niin merirosvoja niin suoranaisesti. Ja nämä oli muutama aatelisia ruotsalaisia, Raakin ja Skytten, jotka oli vähän niin kuin köyhtyneitä päättävät merirosvoksi, mitä ne tekivät. Ja Stefan Löfving oli myöskin Suomen ruotsalainen, joka kävi Isonpihan aikana sotaa venäläisiä vastaan. Hän kaappasi venäläisiä laivoja ympäri Itämerta. Ja sitten löytyi myös tämmöinen Petter Gottberg, Gotska Sandöllä, eli Gotlannista vähän ylöspäin saaratta toimiva mies. Hän oli myöskin Suomen sodan aikana. Hän tarvitsi merkitystä muutenkin, mutta hän erityisesti niin kuin venäläisiä rokotti silloin. Ja niin kuin sekin liittyy, se oli henkilökohtaisesti sotaa. Mun merirosvot on monesti liittynyt monesti valtioiden niin tämmöisiä suoranaisia välikappaleita. Kaapataan vihollisen laivoja ja muuta näin pois. Petri, hei, kuka se rosvorooperi sitten oli noista? Vähän näissä oli sitten rosvorooperi. Mä en ota sanoa. Tämä ei ole mun oma aihe, tämä on laina Juha Ruusuvuoren kirjasta. Okei, okay, tilanne jatkuu, eli täällä on minne me ollaan menossa. Liivinmaa jaettiin oikeastaan loppupuolella. Ja niin kuin oli selvinnyt, että tämä Liivinmaahan ulottui aikaisemmin, mutta Liivien alue ulottui aikaisemmin tänne ihan tänne Riikaan saakka. Ja nyt niin kuin, jos puhutaan, niin kuin, olette kuulleet tämmöisen ilmaisun kuin Tsukona. Tänään on niin kuin Tsukonista.
Niin yksi tämän nimityksen niin alkujuuria todennäköisesti tuli Zuudeista, joka oli yksi suomalainen heimo tuolla noin Murtinen Pietarin alueella. Ja ne hävisi jossakin vaiheessa, mutta nyt on sama käy nyt käsittääkseni jo liiviläisille. Tai sitten on olemassa, että se on 102 satavuotiaista mummoa jäljellä vielä. Niin kuin liiviläiset on nyt niin jopa olemassa sukupuuttua tai jo kuolleen sukupuuttua. Tavallaan niin tämän alueen niin Itämeren suomalainen asutus on käytännössä nyt sitten niin loppunut. Tietysti uudessa asukkaisasukalla, mutta on niin perinteellä. Ja tästä vaiheesta vähän eteenpäin tullaan vaiheessa, jolloin oli Ruotsin suurvalta-aika. Ja jos silloin joskus kauan aikaa, että 2000 vuotta Itämerellä oli tavallaan Suomen sukuisten tai suomalaisen ukrainalaisten heimojen sisämeri, niin tässä vaiheessa voisi kyllä näitä on käytännössä aika laajalti, koko voidaan ajatella, että tämä oli myös silloin Ruotsin Mare Nostrum. Mutta se ei kuitenkin tämä kestänyt toi Ruotsin valta-aika, ja se rupesi siinä haparoitumaan, ja sittenpä kävikin sillä tavalla, tai siinä välissä kävi myös se, että saksalainen ritarikunta, joka oli tullut Baltiassa valtaa, se rupesi menettämään valtaansa, joista liittyi sen niin liivimaan jakoon. Ja sen jälkeen Venäjä rupesi nousemaan. Ja Venäjä nousi oli osittain siihen, että Venäjä oli 1500-luvulla lopulla vapautunut niin kuin näistä niin kuin, turkkilaisista ja mongolin valloittajista, joka oli pidättänyt aika pitkälle Venäjän ekspansion länteen saakka. Siitä lähtien se lähti etenemään, ja etenkin 1700-luvulta lähtien se toteutui sitten konkreettisesti myös, kun Ruotsin suurvalta-aika rupesi heikentymään. Ja Baltiahan tässä niin kuin kahdessa eri vaiheessa 1700-luvulla sitten jäi sitten niin Venäjän valan alaisuuteen. Ja se, mikä tässä oli, niin kuin, mikä mä nostan esiin myös siinä toissavuodessa, oli, että tässä aikaa sekä Isonvihan että Pikkuvihan aikana Venäjän pallotti Suomen kokonaan. Ja käyttäytyi, Pietari Suuri käyttäytyi hyvin niin kuin barbaarisesti. Se on vieläkin niin kuin, ihmistä, niin kuin vanhoissa kirjoissa ja kronikoita sieltä venäläisten barbaarista täällä. Ja mut kuitenkin täältä lähti pois silloin vielä. Ja pois sen sijaan, täältä ei. Suomen on pikkusen eri asemasta koko ajan. Ja silloin kuitenkin tapahtui, että silloin niin kuin osa Suomesta, niin kuin vanha Suomi siirtyi Venäjän alaisuuteen, mutta sinänsä Suomi pysyi vielä osana Ruotsia, mikä tapahtui 1800-luvulle saakka. Meillä on Suomi siirtyi Venäjän alaisuuteen. Ja oikeastaan mä tämän esityksen lopetan suurin piirtein tähän, eikö se ollut näin? Joo. Eli tämä on myös tämmöisen spekkeen. Suomesta niin harvoin ajatellaan tätä, mutta tämä on tämmöisen lappialaisen Arnold Spekken niin kirjastolla kartta, niin hän niin siellä niin selkeästi niin Suomihan ei vielä ollut mukana tässä sodassa. Ensimmäisessä maailmansodassa, minkä mä oon nimenomaan uudestaan, mitä mä tässä rupeaa selittää. Mutta sekä niin saksalaisten kartoissa myös sen, että Suomi niin selkeästi niin otettu osaksi kuitenkin tämä, niin eli se mikä täällä oli sitten niin sisällissota, rapaussota ja taas, millä se nimeksi annetaan, niin se nähtiin kuitenkin selkeästi osana täällä. Isoa kähinnä. Eli niin, oikeastaan tämä on nyt tämmöinen niin pieni introduktio, miten mä näen tavallaan tuon Itämeren kuvion tässä. Ja meillä on tässä pikkusen vielä aikaa, sanotaan 10 minuuttia, tai ehkä vähän ylikin riippuu täältä. Jos teillä on kysymyksiä, mitä liittyy, tai kommentteja, tai jotain, ihan mitä tähän aiheeseen, tai muihin aiheisiin liittyvää, niin kerro Petri tästä kirjan syntymisestä. Sä teit sen ensin espanjan kielellä ja sitten suomen kielellä, niin kerro vähän sen taustoja. Joo, eli tämä kirja, mikä mä tein, mä toimin silloin, tai itse asiassa mä ensiksi
kirjoitin tämän paperin karjalaisen isän Viipurista. Ja meillä on tila Kannaksella myös. Meillä on siis tila Kannaksella, vaikka se ei ole meidän hallinnassa tällä hetkellä. Mä ekan kerran kirjoitin tämmöisen e-kongressin paperin Espanjan tämmöisen historiakonferenssiin. Silloin oli puhetta niin tässä Berliinin muurin 20-vuotisjuhla oli se teema, niin mä ajattelin, että mä kirjoitin silloin karjalaisen tähän. Ja mun yllätykseksi, että siellä oltiin hirveän kiinnostunut tästä aihepiiristä. Ja päätin laajentaa sen espanjankielisen paperin kirjaksi. Ja kirjoitin sen ekana espanjaksi, jonka mun yksi meksikolainen ystävä sitten täällä kielen puolsi. Ja se vasta sen jälkeen käännettiin sitten suomeksi. Ja siitä mä kiitän itse asiassa ensinnäkin mun isää, joka sanoi, että te ette ole suomeksi kanssa samalla sitten. Ja myös sitten Venäjän päätoimittaja ja prokkarilija pääsehtäinen Veikko Saksa, joka sanoi, että ton voisi sitten laittaa myös suomeksi hän kannusti. Ja mä olin itse asiassa sen aikaan, tätä käännettiin suomeksi. Mä tein muita askareita siellä, mä toimin silloin prokkarilla ja tutkimuspäällikkönä. Niin kuin sanoin, niin näitä kumpakin saatosta, jos haluaa, niin saa 20 täältä sitten tulevan jälkeen hankkia. Myös laskulla, jos haluaa. Okei, selvä. Niin. Onko sieltä mitään tarinoita, että onko siellä ollut mitään sellaista merkkihenkilöitä tai jotakin johtopahdioita? Muinaiskarjalla sieltä ajalta, mikä tuossa on, niin se on kuitenkin on niin hyvin hämärän peitossa tavallaan se, että siitä on olemassa vaan vähän tämmöisiä niin tiettyjä niin kuin arkeologisia tietoja plus sitten erilaisia näitä, mitä on koostettu näitä ajatuksia. Että, niin kuin, mulla ei ainakaan sieltä ajalta ole olemassa mitään tämmöisiä tietoja siitä. Että se mitä tai sanotaanko näitä, kun tietysti voidaan ajatella, että Kalevalan haavat on lähti sieltä, mutta tämmöisiä niin kuin suurempia niin karjalaisia niin kuin merkkihaavoja, jotka olisi jäänyt niin kuin noussut esiin, niin kuin, oli sitten Suomen historia tai mikä muun maailman historia, niin siitä on varsin vähän. Niin kuin tavallaan se, niin kuin se Karjala on sinänsä suuraika niin kuin sijoittu sinne niin kuin 1000-luvulta 1200-luvulle. Ja siitä oli tavallaan tämmöistä hyvin niin kuin vahvaa kaupankäynnin aikaa. Ja ainakaan mulla ei ole sillä tavalla niin kuin jäänyt. Ja niin se juttu se alun muassa mun niin kuin se niin sen ensimmäinen kohdalla tuon pongaisen vaan se on merkkihenkilö. Mutta mulla ei ole niin kuin tullut semmoista kuvaa, että siellä olisi niin kuin noussut esiin semmoisia niin suuria persoonallisuuksia, jotka olisi jäänyt jollakin tavalla historiaa sitten. Mutta se täytyy muistaa, että se historia, sehän historia on, niin kuin osittain myös Suomen historia, niin kuin ruotsalaisvallan alkuun, se on kadonnut historian hämärään. Veijo Meri sanoi, että Turun poltoissa, Turun merirosvouksissa, Turun valtauksissa, Ruotsalan valtauksissa, hävisi 300 vuotta Suomen historiaa kirkonkirjoja. Niin oikeastaan tämä aika, mikä Karjalan suuraika oli, siellä oli myöskin hyvin vähän kirjallisia, omia kirjallisia lähteitä, niin se on, jos meillä on mennyt 300 vuotta suomalaista historiaa, niin sitä historiaa on mennyt niin kuin viisinkertaisesti jäänyt, kun ollaan sinne, että me ei vaan tiedetä sitä. Siellä on mahdollisimman olemassa, mutta sitä ei tiedetä. Se ei ollut kenenkään intressissä, niin kuin, ottaa niitä esiin, ei novgorodilaisten, ei ruotsalaisten. Ja sit siellä oikein ennen kuin ruvettiin niin kuin suomalaisten ja karjalaisten toimesta sitä historiaa kauemmin esiin, niin oli mennyt jo 700-800 vuotta. Ja se on vaikea kaivaa esiin sitä tietoa sillä. Voisiko siihen tuon Moskovan paikan laittaa siihen karttaan, missä Karjala oli laajentunut? Muinaiskarjala, mä en tohon sitä tarkkaan ehkä osaa sanoa. Mutta sehän me tiedetään, että Moskova on saanut nimensä Mustajoesta. Ja ja kyllä se tulee tänne aika lähelle. Ei ehkä ihan siihen saakka, mutta
tännehän se tulee suurin piirtein Moskovaan. Moskovaan ei ollut kauhean kaukana. Että niin kuin siitähän on pitkä matka sitten tuonne vielä pidemmällä. Meillähän se on niin kuin henkisesti kaukana Moskova. En tiedä, kuinka moni on käynyt Moskovassa? Voisiko se ostaa käden ylös? Kuitenkin aika moni on käynyt. Kuinka moni on käynyt Pietarissa? Oli siellä kuitenkin enemmän. Yllättävän paljon on kuitenkin ihmiset käynyt Moskovassa. Mä en olisi koskaan käynyt Moskovassa vielä, mutta se on niin kuin ajateltu, että se on suomalaisia kuitenkin aika kaukana siellä. Että niin kuin, tämä niin kuin Pietari on vielä mennyt lähempänä, mutta olisiko tota muita kysymyksiä vielä? Joo. Se oli 1500-luvulla. Joo. Mä voin vielä tarkistaa senkin, koska mä sanoin, että se ei ollut. Se oli tommonen lisäys, minkä mä otin tänne. Niin se saadaan. Mä en muista niitä kaikkia kuulottua. Nils Krapp 521 taistelee tanskalaisia vastaan merellä, joo. Ja sitten oli tässä. Joo, tuohon merirosvoiteen pitäisi. Onko siinä mitään nykyaikaisuudessa, kun niitä menee öljy tai kaasu? Arabimaita varastetaan siitäkin, niin miksi ei täällä? Mitä tämmöinen? No joo, siis sehän tietysti kyllä se voidaan ajatella, että sen putken laittaminen sinne on eräänlaista merenrosvousta, mutta mun käsittääkseni ainakaan tällä hetkellä ei niin kuin täällä Itämerellä ole varsinaisesti niin kuin suoranaista merirosvoutta, mutta merirosvous ei maailmasta ole kadonnut mihinkään. Meillä on täällä Somalian rannikolla on paljon, meillä on Malakansalmessa Aasiassa. Merirosvouden painopiste on tällä hetkellä Aasiassa ja tuossa Somalian edustalla, mutta ja se liittyy aina siihen niin kuin, joko niin kuin valtioiden heikkouteen tai siihen, että jollekin alueella ei ole olemassa tehokas järjestysvalta, joka pystyisi pitää siellä niin kuin kontrollia. Joo. Uuden kaupungin rauhanraja oli aikaisempi. Uuden kaupungin rauhanraja tulee tähän näin. Itse asiassa jos katsoit Pyhtään, niin se oli itse asiassa Turun, mun mielestä toi Turun rauha tulee niin kuin lähemmäksi sinne Pyhtäälle. Pyhtään tulee lännen päin. Niin kuin... Täyttää tulla tunnistaa. Joo. Niin menee edes sun sormia sinne. Niin joo, totta. Eli täällä niin kuin, täällä itse asiassa, jos täällä katsotaan, että niin kuin, täällä meni sitten noin niin. Niin, eli tuossa meni raja. Tämä oli Uudenkaupungin raja. Täällä. Tuossa noin se meni. Tämä tästä. Ja sitten eli tämä oli niin kuin iso vihan jälkeen. Ja sitten pikkuvihan jälkeen, jolloin Ruotsi vähän yritti hyvin huonolla menestyksellä saada takaisin näitä, niin silloin meni vielä pikkuvihan jälkeen, lohkaisiin tuommoinen pätkyllä. Ja mun mielestä tämä tulee niin lähemmäksi sitä Pyhtää. Ja Ruotsin Pyhtää seutua. Koska tämä on mun mielestä tämä tulee liian pitkälle ainakin se niin kuin... Mä en sano... Mun se menee liian pitkälle sinne itään niin ollakseen niin se kohta. Mistä kohtaa toi tulee rantaan? Se on Viipurin. Tähän Pyhtää asiaan, siis Ruotsin Pyhtää, hän kertoi juuri se, että se oli se Pyhtää, joka jäi... Kyllä. Pyhtää ja Ruotsin Pyhtää, aivan. No, mä luulisin, että se on tää niinku Turun rauhan rajan kohta. Se on pitkään tässä. Joo. Sitten joo. Se saattaa olla kulttuuri, joka on muodostunut.
niinku Pähkinäsen rauhassa oli se, että niinku se on vaan täältä niinku alkumatkalta tarkkaan määrätty. Ja sitä ei määritelty sinne loppuun saakka. Se niinku vaan, että se menee sitten niinku tosta noin suurin piirtein siellä. Ja se myöskin eli, se raja. Et niinku se oikeastaan siitä lähtien, kun se on muodossa se raja, niin tää niinku Ruotsin valtaassa, ruotsalaiset tai suomalaiset siirtolaiset siirtyvät entistä enemmän tänne päin. Ne on sitten niinku valtion politiikan seurauksena. Se oli kolonisaatiota. Ja tietysti voi olla, että se kulttuuriraja on niinku jollakin tavalla siellä, että jos siellä on ollut aikaisemmin tämmöistä, niinku, se oli vähemmän asuttua aluetta. Siellä asuu ehkä enemmän tämmöisiä metsästäjäkeräilijöitä, satunnaisia hämäläisiä siellä metsästelemässä. Ja kyllä sehän voi hyvinkin olla, että siellä voi olla myöskin tämmöistä, että tästä mä en sano mitään askusta saa, millaista aluetta ole enemmän. Siellä on kuitenkin tämmöistä liikkuvampaa väkeä niin kuin kokonaisuudessaan, jotka eivät ole sinne vielä niin kuin pysyväisesti niin kuin asettuneet. Seuraava kysymys. Minne Puolaan hävinnyt? Mitä puolalaiset oli? Slaaveja, teottoneja ja germaaneja? No puolalaiset on tässä mukana Puolan kautta. Tässä tuossa on niinku puolalaisia. Niinku, Puolahan on vaihtanut paikka kanssa useamman kerran, että niinku se on siirtynyt välillä vähän länteen, vaan nyt se on vähän länteen ja sitten taas itään. Ja sehän on liittynyt taas nimenomaan tähän niinku, germaanien, viime aikoina saksalaisten ja slaavien ja ehkä viime aikoina nimenomaan neuvostoliittolaisten niinku, siirtelyyn. Eli Puolahan on niinku, on siinä mielessä aika surullinen maa, niin kuin tietysti myös Baltian maa. Meillä ollaan tuossa niin kuin idän ja lännen rajalla. Meillä on ollut aika, se on näkynyt meidän historiassa ja me tiedetään sen hyvin. Mutta niin meidän kohtana on kuitenkin ollut parempi kuin Balteilla. Niillä on ollut paljon kovempi tämä vielä tämä. Ja voidaan sanoa, että myös puolalaisilla on ollut aika paha nakki tuossa niin kuin Saksan ja Venäjän välillä. Että Puolassa on katolisia slaaveja. Ja se mikä, mitä mä tämän kirjan tein, mä olen hyödyntänyt paljon arkeologista, kielitieteellistä, geneettistä ja muun tyyppistä väestötutkimusta ja historiaa. Mä en ole itse mikään niin väestötieteilijä sillä tavalla, että voisin sanoa varmasti, mutta useammassa kirjassa, etenkin Kalle Viikin kirjassa, tuli esiin se, että siitä lähtien, kun slaaviheimot syntyi alun perin, niin silloin pystyttiin sanomaan suurin piirtein, mistä ne elementeistä ne koostui, geneettisistä elementeistä. Mutta sen jälkeen sanotaan, että se on enemmän tämmöinen kulttuurinen ja kielellinen asia. Että se, mitä on slaavi ja ketkä ovat, minkälaiset slaavit. Sen niin sanominen niin kansalaisyhtymys geneettisesti, se määrittely on vaikeampaa, koska sitä liikkuvuutta on siinä ollut sitten. Mut, pikkasen perspektiiviä, niin kuinka suuri väestömäärältään on Suomen kansa ollut tai suomalaiset näiden historian aikojen saatossa, että jos lähdetään vaikka 1000-luvulta lähtien, niin paljon silloin oli suomalaisia ja miten se väestömäärästä kehittyy? Mulla ei niistä käynyt tarkkaan väestölaista, mutta niin voidaan sanoa... Arvioita suurin piirtein. Varmasti on alle 1 000 000 suomalaista silloin. Sen pystyy sanomaan. Ja mitä niin pidemmälle historiaan mennään, sitä vähemmän meitä on ollut. Ylipäätään maailmassa väkeä. Ja näistä... Yksi niin Karjala, jos tuttiin, ja siellä puhutaan, kun maanviljelys alkoi tuolla niin Lähi-idässä tai Keski-idässä joskus 9000 vuotta sitten. Karjalassa pysyvä maanviljelys alkoi hyvin myöhään, vasta ehkä 1500-luvulla, 1400-luvulla. Ja yksi syy, mikä tähän on se, että oli vähän väkeä. Oli jokaisella liittyy vielä niin laajoja riistamaita, laajoja kalavesiä, marjoja ja kaikkea, mutta ei ollut tarvetta ruveta viljelemään. Ei se ei ollut mitään niin takapajoissa, vaan ei ollut tarvetta.
sama koskee myös niin Sisäis-Suomen maanviljelijöitä, että meillä on maanviljelijöitä Suomessa on ollut jo tuhansia vuosia. Mutta täällä on just nimenomaan tämä kokoomäärä, että meitä on niin hirveän vähän ollut täällä. Meillä on täällä on riittänyt määriä, miksi sieltä on saanut se, niin sen elämän kautta, että on saanut sieltä muodosta ilman, että ruveta sille harrastamaan maanviljelystä. Mutta se, mikä voi sanoa niin vertailevana väestöasiana, kun tässä puhuttiin nimenomaan tästä Isopihan ajasta, silloin kun myös Suomi valotettiin Venäjän toimesta ja Baltian maa, niin silloin virolainen historioitsija teki tämmöisen arvion siitä, että sitä ennen sitä aikaa Suomen ja Viron asukasluku oli suurin piirtein sama. Ja nyt suomalaisia on 5 kertaa enemmän kuin virolaisia. Se osoittaa sen, että vaikka meilläkin on tullut niin väestönrukkaus oli silloin 1700-luvulla, ja sitten oli nälkäkausia 1800-luvulla, ja sitten meillä sodat vei väkeä 1900-luvulla, niin voidaan vaan sanoa, niin miten paljon enemmän niin kuin se on tuonne niin eteläpuolelle sattunut se. Kaikki nämä niin monin 5-kertaisella teholla kaikki nämä. Olisiko siis jollakin? Joo. Joo, eli Väinäjokina tulee, mistä se katsotaan, se näkyy parhaiten. Tuossa näkyy tuossakin äsken jo. Tuossa se näkyy Väinäjokin, kirjoittukin siihen Väinäjokin. Niin. Eli Väinäjoki, sehän kytkeytyy, niin kuin mä sanoin, että se kytkeytyy tähän niin ajatukseen siitä, että suomalaisia, yksi vaihe Itämeren suomalaisia niin lähti täältä niin Riihasuolta tänne. Väinäjoki on ollut niin kulttuurisesti meillä on hirveän tärkeä. Ja nykyään se on ehkä, meillähän on, me oltiin kuitenkin neuvostoliiton varissa sotien jälkeen, niin meillähän kuitenkin siinä 90-luvun alkuun saakka hukkui niin aika pitkäksi aikaa, tai niin kuin, sanotaanko niin kuin, tietämys tai niin mahdollisuus ja tietää niin Baltian maiden asioista. Se jotenkin on jäänyt, se on tullut pikkuhiljaa vasta kasvanut takaisin, vaikka kyllä nyt yhteyksi oli, mutta niin kuin perinteisten yhteyttä on ollut hirvittävän vauhtilla heille. Ja tämä Väinäjoen seutu on nimenomaan ollut meille. Sen lisäksi myös Väinäjoki oli myös yksi niitä reittejä, mitä pitkin sitten ne viikingit lähti näiden Inävertille. Sehän vaihti aina, että niin kun, mitä kautta täältä mentiin ja mikä niistä oli sen kulloisen menoreitin kautta niin sopivin. Mentiinkö sitten niin mentiin Kaspian merellä vai Mustajärven merellä vai minne mentiin. Ja osallisti tätä pidempiä reitä, mutta Väinäjoki muodosti yhden niistä reiteistä, mitä kuljettiin sinne. Ja mitä mä tuonne sanoo? Se on hyvin, se on, jos ajatellaan, että se on vaikka voinut olla mytologista joku väinämöistä nyt kulttuurin lähtökohta, niin sehän se on meille kulttuurista hirveän tärkeä alue kuitenkin. Mukaan lukee sen takia, että se on vaatunut liiviläisiä, suomalaisia liiviläisiä. Tiedän, onko se viimeisen kartan, mikä teillä oli tässä esityksessä? Tuossa noin. Mitä toi vuosiluvut 1917-18, mitä mä en ymmärtänyt, miten ne liittyy tähän vuosiluvun. Okei, no ne ei liity sinänsä mitenkään. Se on vaan se, että missä oli tämä taistelulinja mennyt, etulinja kulkenut. Aha, joo. Siellä etulinja oli 15, tuolla täällä 17. Joo. Siellä on Riika oli etulinja takana ja 18 oltiin täällä. Etulinen meni täällä ja tähän liittyi sitten kyllä Suomen heimosodat. Aivan. Myöskin oli osa näitä, kun nehän jatkui sitten vielä paljon pidempään, kun tämä isojen poikien sota keskenään ja sota loppui sitten. Mutta kyllähän nämä, on hyvä rajalinja. Kyllä, koska ne on meidän historiassa. Rintolinja saattaa. Mites, kun vieraskas olisi? Oh, yeah.
kysymyksiä? Jos ei, niin me ruvetaan varmaankin lopettelemaan. Ja mä kiitän teitä ja toivotan teille oikein mukavaa riikapäivää tänään. Ja tosiaankin, jos nämä kirjat kiinnostaa, niin niitä sait nyt täältä sitten. Eli kiitoksia teille vielä kerran ja tervetuloa myös teille niin kakkosluennolle. Muistaakseni se oli torstaina sitten.